Ääni hiljainen kantautuu korviin mun. Se tako sama rata. Se tako ja tako ja vaati uskomaan, että oltais muka samaa pataa. Toista viikkoa jo yksin istunut oon ja miettinyt, olisko siinä perää, että rock'n'roll olisiko muka kuolematon vai voisko se tosiaan elää. Nyt sen ymmärrän ja uskon, että rakastaa voi muutakin kuin rahaa, kun saa soittamalla auttaa ja rakentaa. Ei rikkoa, ei tehdä pahaa. Nuoret, muistakaa, et Elvis on kuolematon ja Beatles ikuisesti elää. Heidän touhunsa yhdistää voi enemmän kuin Ed Reagan ääniä kerää. Sillä rockia ei kuole milloinkaan, vaikka yeah.